Punastuminen. Hikoilu. Ja vapina. Pelko nolatuksi tulemisesta. Korkeakouluopiskelijoista 30% jännittää esiintymistä. Paniikki. Ahdistus. Pelko siitä, näkyykö jännittäminen ulospäin. Maailma tuntuu harmaalta. On kuin millään ei olisi väliä. Uupumus. Väsymys. Ärtymys. Kaikki vaikuttaa toivottomalta. Diagnosoitua masennusta esiintyy 10% Suomen korkeakouluopiskelijoista. Ja masennuksen oireita on vielä useammilla. Jännityksen ja pelon voittamiseen tarvitaan jännittävien tilanteiden kohtaamista. Älä syytä itseäsi. Tee mitä rakastat ja ota taukoja. Haasta itsesi menemään jännittäviin tilanteisiin asteittain. Etene askel kerrallaan ja anna itsellesi aikaa. Ongelmia on kaikilla ja apua on tarjolla. Et ole yksin.